sen tunteen, kun hommat alkaa stressaa. Vaihan vaan löysäpäälle ja rupeen pelaa pleikkaa. Vaihan mikin kapulan pänttämisen krapulaan. Peliasento vakuuttaa, kun NRI ja nakutan. Paikkaa kun paikkaa, niin peli kyllä pyörii. Sitten kanssa NRit, mut sitä ennen kyökkii. Hoho, hoho, se on hessu, hoho. Jassa lähti menee, se löytää koto. Pari hurtas kylmää ja nauti mun hetkes. Next level, se on hommattu ihan hetkes. Jääkaapista ruokaa mikrossa, nopeasti paistettu. Tahon vaan löytä ja tähän asettuu miettimät mitä ylimääräistä tai turhaa. Kuva voi vaan olla ja rauhassa sluippaa. Vaihtaa vapaalle, pistän kännykän kiinni. Sitä ei tuu tapahtuu, on kännykkä friikki. Rapulla on kuin NRI ja akutan. Peli kyllä pyörii. Next level. On monenlaisia ihmisiä, nyt myös jotka on kiireellisiä. Olvinaa ainakin ite tunne sanaa lainkaan. Siis jokainen meistä tarvii vaan vapaata aikaa. Sitä löytyy kyllä kun itselle varaa. Ei aina tarvii olla niin jäniksen selässä. Juosta ravata valkoonaan kun rusaa komea tässä. Come on! Ota hetki itsellesi. Ainoa mihin on kiire, niin tähän ota se heti. Meni hetki kun tajusi itekin tämä asia. On mukavempi olla kun ei koko ajan valita. Naputa ja kaikkee. Vittu et on vaikee. Se kuulostaa hirveeltä, ihan naiselt. Painettu tippu, ei stressi paina niskaan. Tiskit jäi kyllä tiskaamatta, kainoo kerkee tiskaa. Nyt nautitaan ja ollaan, mieti äsken ääneen. Ei tiskit mua kiinnosta, vaan hetki mitä nyt teet. Mitä nyt? Menki on aito. Lepo. Omistan itselleni just tämän päivänä sopivaks hetkeks, että just tämän näijän. Otetaan rauhas pari huurteista naamaan, parit foodpackit ja seuraavaks kapakkaan. Tiedä kun kuuliskelee, on hyvä havainto nähdä se, että meininki on aito. Istuttaa ilta miettimättä maailman meno, vapaa päiväs tekee täydellisen kaverit ja lepo. Huija niitä näitä ja pidetään hauskaa, välistä freestylin sijasta voi karaoke laulaa. Keskitytään tähän iltaan, tähän hetkeen, mä oon vapaalla. Mä vedän perseet, unohdetaan murheet, ei stressata mistään. Käsi ylös, kuka ottaa juomista lisää. Pää kolmatena jalkana tiskiltä shotti. Mitä sais olla? Absintti ja kotti. Jarno ralli soittaa. Jarno vittu avaa se ovi. Jarno. Joo joo. Tässäkään meidät on maa. Tarno! Ralli tuli tänään. Muutamia ideoita siihen biisiin. Kertsi. Mitä vittua täältä? Äillähän on kunnon pyyskeitä. Tarno! Missä jää?